Hei rakkaat kuuntelijat! Tänään opit taas, miten puhut rahasta suomeksi. Näytämme, miten puhut rahasta selkeästi ja turvallisesti. Annan monta esimerkkiä ja opimme tärkeimmät lauseet ja sanat. Näin kaikki oppivat askel askeleelta. Se kuulostaa hyvältä. Monet oppijat eivät tiedä, miten puhua rahasta. Se on ihan normaalia. Raha on monille ihmisille hyvin henkilökohtainen aihe. Monia pelottaa sanoa jotain väärin. Siksi on tärkeää puhua ja tuntea oikeat sanat. Miksi valitsit tämän aiheen tälle päivälle? Koska raha koskee kaikkia. Jokainen tarvitsee rahaa arjessa. Tarvitsemme rahaa vuokraan, ruokaan, laskuihin ja moneen muuhun. Olitpa töissä, opiskelija tai harjoittelija, me kaikki käsittelemme rahaa. Kun osaat puhua rahasta suomeksi, tunnet olosi varmemmaksi arjessa. Rahan pitää osata puhua esimerkiksi kaupassa, pankissa tai työpaikalla. Siksi oikeat sanat ovat hyvin tärkeitä. Se on totta. Ilman sanoja tuntee usein epävarmuutta. Aivan. Lisäksi Suomessa on monta kiinnostavaa ja tärkeää rahasanaa, jotka oppii helposti. Ja nyt kysymys teille. Mihin käytätte rahanne mieluiten? Kirjoittakaa se kommentteihin. Ostatteko mieluummin ruokaa, vaatteita vai tekniikkaa? Vai säästättekö rahanne? Voit esimerkiksi kirjoittaa, säästän rahaa joka kuukausi. Tai käytän rahani ruokaan. Tai voit kirjoittaa, minulla on nyt vähän rahaa. Tai yritän säästää rahaa. Jos et vielä ansaitse omaa rahaa, voit kirjoittaa, opiskelen vielä. Tai saan rahaa vanhemmiltani. Kirjoita yksi lause itsestäsi kommentteihin, harjoittele kirjoittamista. Näin tunnet olosi varmemmaksi, kun puhut rahasta. Muistan hyvin ensimmäiset kuukauteni Suomessa. Minulla oli vähän rahaa ja minun piti suunnitella tarkasti. Oi, kerro siitä lisää. Kuuntelijamme tuntevat varmasti saman. Minun piti seurata rahaa tarkasti. Kirjoitin kaiken ylös ja opin, kuinka paljon käytän vuokraan, ruokaan ja muihin asioihin. Opin uusia sanoja, kuten vuokra, lasku ja budjetti. Kotona toistin nämä sanat. Erittäin hyvä esimerkki. Juuri tällaisia tilanteita moni kokee. Ja juuri näitä tilanteita haluamme tänään helpottaa. Mitä aiheita käsittelet ensin? Suunnitelmassamme on 4 osaa. Ensin puhumme rahasta arjessa ja tärkeistä sanoista siihen. Sitten puhumme tuloista ja menoista, eli siitä, miten rahaa ansaitaan ja käytetään. Sen jälkeen puhumme säästämisestä ja eläkkeestä. Niille, jotka eivät vielä tiedä. Eläke on rahaa, jonka saa, kun on vanha, eikä enää työskentele. Ok, erittäin mielenkiintoista. Mutta siinä oli vasta 4 osaa. Mitä teemme siis lopuksi? Lopuksi puhumme rahan vaikeista puolista, esimerkiksi rahahuolista, veloista tai stressistä, jonka raha aiheuttaa. Nämä ovat todellisia ongelmia, joita monilla ihmisillä Suomessa on. Puhumme myös siitä, miten arjessa voi hallita rahaa paremmin ja elää rauhallisemmin. Kuulostaa selkeältä. Olen valmis. Aloitetaan ensimmäinen osa. Ensin opimme, miten kerrotaan, mikä on ammatti. Se on usein ensimmäinen lause, kun puhutaan työstä. Totta. Monet oppijat miettivät, miten se sanotaan oikein suomeksi. Hyvin yksinkertainen ja tärkeä rakenne on työskentelen tarjoilijana tai työskentelen myyjänä. Tätä muotoa käytetään usein. Voi myös sanoa, olen ammatiltani opettaja. Tai olen ammatiltani mekaanikko. Molemmat muodot ovat oikein ja hyvin tyypillisiä suomeksi. Voit käyttää niitä arjessa helposti.
Nyt tiedämme, miten puhumme omasta ammatista. Mutta miten kysyt toisen ammatista? Se on hyvä kysymys. On olemassa helppoja ja kohteliaita kysymyksiä, joita käytetään usein. Mikä kysymys on tärkein? Yksinkertaisin kysymys on, mitä työtä teet? Tämän kysymyksen kuulee arjessa hyvin usein. Entä jos haluat olla kohteliaampi? Silloin voi sanoa, mitä te teette työksenne? Tätä muotoa käytetään esimerkiksi työpaikalla tai tuntemattomien kanssa. Onko muita kysymyksiä? Kyllä. Voi myös kysyä, mikä on ammattisi? Tai mitä olet ammatiltasi? Nämä kysymykset sopivat keskusteluun kollegoiden tai uusien ihmisten kanssa. Usein sen jälkeen kysytään, missä työskentelet. Aivan. Tämän kysymyksen kuulee tosi usein. Voit vastata yksinkertaisesti. Työskentelen toimistossa tai yrityksessä. Nämä ovat lyhyitä ja selkeitä vastauksia, joita voi käyttää arjessa. Halutessasi voit olla tarkempi ja antaa lisää tietoa. Esimerkiksi Voi sanoa, työskentelen ravintolassa keskustassa. Tai työskentelen yrityksessä Helsingissä. Näin toinen ymmärtää paremmin, missä työskentelet. sen jälkeen kysytään usein, mitä työssä tehdään. Oikein. Tyypillinen kysymys on, mitä teet työssäsi? Tähänkin voi vastata helposti. Voit sanoa, työskentelen ihmisten kanssa tai työskentelen tietokoneella. Nämä ovat hyvin yleisiä, mutta tärkeitä vastauksia. Voi myös olla tarkempi. Aivan. Voi sanoa, autan asiakkaita tai myyn tuotteita. Nämä lauseet sopivat moniin ammatteihin ja ovat erittäin hyödyllisiä. Nyt puhumme työajasta. Kyllä, se on hyvin tärkeä aihe. Tyypillinen kysymys on, teetkö täysipäiväistä vai osa-aikatyötä? Voit vastata helposti, teen täysipäiväistä työtä tai teen osa-aikatyötä. Nämä sanat kuulee työpaikalla hyvin usein. Työajoista kysytään myös. Aivan. Esimerkiksi kysytään, millaiset ovat työaikasi? Voit sanoa, työskentelen maanantaista perjantaihin tai työskentelen viikonloppuna. Voit myös yhdistää molemmat lauseet. Joskus kysytään myös tiimistä. Oikein. Silloin kysytään, työskenteletkö yksin vai tiimissä? Mahdollinen vastaus on, työskentelen tiimissä tai työskentelen yksin. Kysymys auttaa saamaan lisää tietoa työstä. Nämä kysymykset ovat todella hyödyllisiä. Kyllä, ne auttavat arjessa paljon. Kun harjoittelee näitä kysymyksiä ja vastauksia, tuntee olonsa varmemmaksi. Voit sanoa ne ääneen tai kirjoittaa ylös. Näin opit askel askeleelta puhumaan työstäsi suomeksi turvallisesti. Äläkä pelkää virheitä. Aivan. Virheet kuuluvat oppimiseen. Harjoitus tuo varmuutta. Aloitetaan nyt ensimmäinen osa. Puhumme rahasta arjessa. Aihe on tosi tärkeä, koska käytämme rahaa joka päivä. Rehellisesti, minulla oli Suomessa alussa noloja hetkiä rahan kanssa. Oi kyllä, myös minulla. Raha arjessa oli aluksi minulle vaikeata, erityisesti kielen takia. Muistan hyvin ensimmäisen ostokseni marketissa. Halusin maksaa, mutta en tiennyt miten kysyä oikein. Kassatyöntekijä sanoi jotain, enkä ymmärtänyt. Oliko kysymys käteinen vai kortti? Kyllä, juuri niin. Hän kysyi, käteinen vai kortti? Seisoin siinä enkä tiennyt mitä sanoa. Olo oli tosi kiusallinen. Tiedän tunteen. Minulle tapahtui jotain samankaltaista. Minulla oli käteistä, mutta en ymmärtänyt kysymystä ja nyökkäsin vain.
Kyllä, melkein jokainen tuntee nämä tilanteet. Siksi nämä sanat ovat niin tärkeitä. Tärkeitä sanoja ovat raha, maksaa, hinta, kallis ja halpa. Alussa en minäkään tiennyt, miten kysyä hintaa. Juuri niin. Hyvin tärkeä lause on, paljonko tämä maksaa? Tarvitset sitä joka päivä. Esimerkiksi kaupassa, kahvilassa tai liikkeessä. Aiemmin osoitin usein vain hintalappua. Tein samaa. Mutta oikeilla sanoilla olo on paljon varmempi. Nyt puhumme käteisestä ja kortista. Se oli myös minulle uutta. Minullekin. Suomessa monet maksavat kortilla tai mobiililla, mutta joskus tarvitsee käteistä. Käteinen on seteleitä ja kolikoita. Juuri niin. Nyt puhumme asunnon kuluista ja rahasta. Se on monille ihmisille todella tärkeä aihe. Kyllä, se pitää paikkansa. Asumiskulut ovat usein suurin menon osa. Tärkeä sana on vuokra, kuukausittain maksettava rahamäärä kodista. Muistan hyvin ensimmäisen asuntoni. Minä myös. Aluksi luulin, että vuokra on kaikki, mutta opin pian lisäkuluista. Se yllätti minut. Minut myös. Lisäkulut ovat ylimääräisiä maksuja. Niihin kuuluvat esimerkiksi sähkö, vesi ja lämmitys. Nämä kulut tulevat vuokran lisäksi. En aluksi tiennyt, miksi piti maksaa ekstraa. Aivan. Silloin saa usein laskun, paperin tai sähköpostin, jossa summa näkyy. Olin epävarma, kun sain ensimmäisen laskuni. Näin käy monille. Voit sanoa, sain laskun. Tai, minun täytyy maksaa lasku. Nämä lauseet ovat tärkeitä arjessa. Nyt puhumme ruokakuluista. Kyllä. Ruoka on tärkeää joka päivä. Monet sanovat, käytän paljon rahaa ruokaan. Se tarkoittaa, että ruoka maksaa heille paljon. Käytin alussa paljon rahaa ruokaan, koska söin usein ulkona. Tunnistan tuon hyvin. Myöhemmin opin sanomaan, laitan ruokaa kotona, se on halvempaa. Halpa tarkoittaa, että jokin maksaa vähän rahaa. Ja kallis tarkoittaa, että jokin maksaa paljon rahaa. Juuri niin. Näitä sanoja kuulee usein. Voit sanoa, tämä on halpa, tai tämä on kallis, tai tämä on minulle liian kallis. Ajattelin niin pitkään, mutta en sanonut ääneen. Kyllä, moni ei uskalla sanoa sitä. Mutta on tärkeää osata sanoa se. Nyt puhumme säästämisestä. Säästäminen oli minulle alussa tosi vaikeata. Minulle myös. Säästäminen tarkoittaa, että rahaa ei kuluteta heti, vaan säästetään myöhemmin. Esimerkiksi tulevaisuutta tai lomaa varten. Aloin kirjoittaa menoni ylös. Se on erittäin hyvä tapa. Menot ovat rahaa, jonka kulutat. Kun kirjoitat ne ylös, saat paremman yleiskuvan. Yleiskuva tarkoittaa, että tiedät tarkasti rahasi määrän. Juuri niin. Yleiskuva tarkoittaa, että tiedät mihin raha menee ja paljonko sitä on jäljellä. Se tuo turvaa. Turva on rahassa tosi tärkeää. Kyllä, erityisesti kun asut uudessa maassa. Kun tunnet tärkeät sanat, pelkäät vähemmän ja tunnet olosi varmemmaksi. Kieli auttaa arjessa todella paljon. Nyt siirrymme seuraavaan osaan. Puhumme tuloista ja menoista. Se tarkoittaa, että puhumme siitä, miten ansaitaan rahaa ja miten rahaa käytetään. Tämä on tosi tärkeä aihe, koska monet oppijat ovat tässä epävarmoja.
Juuri niin. Ensin selitämme sanan tulot. Tulot ovat raha, jonka saat. Useimmiten tulot tulevat työstä. Esimerkiksi palkan kautta. Oikein. Palkka on raha, jonka saa säännöllisesti työstään. Monet sanovat, saan palkkaa joka kuukausi. Minulle ensimmäinen palkka oli erityinen. Minulle myös. Muistan hyvin ensimmäisen palkkani Suomessa. Olin ylpeä, mutta myös vähän yllättynyt, miten nopeasti raha katosi. Kyllä, tiedän tunteen. Aluksi luulee, että rahaa on paljon. Aivan. Mutta sitten tulevat menot. Menot ovat raha, jonka käyttää. Esimerkiksi vuokraan, ruokaan tai lippuihin. Oikein. Tyypillisiä lauseita ovat: menoni ovat korkeat. Tai minulla on paljon menoja kuukaudessa. Minun piti ensin oppia ymmärtämään menoni. Monelle käy samoin. Tärkeä askel on verrata tuloja ja menoja. Silloin näkee, kuinka paljon rahaa oikeasti on. Tein sitä varten listan. Se on todella hyvä idea. Voi sanoa, kirjoitan menoni ylös. Näin saa yleiskuvan. Yleiskuva on tosi tärkeä sana. Juuri niin. Yleiskuva tarkoittaa, että tietää, kuinka paljon rahaa tienaa ja kuinka paljon käyttää. Se auttaa arjessa paljon. Mitä kaikkea kuuluu tuloihin? Tuloihin kuuluvat esimerkiksi palkka, sivutyö tai raha valtiolta. Jotkut sanovat, minulla on sivutyö. Minulla oli opiskeluaikana sivutyö. Aivan. Sivutyö on pieni työ päätyön tai opiskelun ohella. Siitä tuleva raha kuuluu myös tuloihin. Entä mitä kuuluu menoihin? Menoihin kuuluvat vuokra, ruoka, kulkeminen, laskut ja joskus myös vapaa-aika. Käytin alussa liikaa rahaa vapaa-aikaan. Tiedän tuon hyvin. Ajattelin usein, tämä ei ole niin kallis. Mutta kuun lopussa raha oli loppu. Se oli tärkeä oppitunti. Kyllä. Siksi on hyvä puhua menoista. Voi sanoa, käytän paljon rahaa ruokaan tai yritän käyttää vähemmän rahaa. Olen oppinut sanomaan sen myös. Toinen tärkeä sana on maksaa. Maksat esimerkiksi vuokran tai laskun. Aluksi pelkäsin maksavani jotain väärin. Se on normaalia. Voi sanoa, minun täytyy vielä maksaa. Tai olen jo maksanut. Nämä ovat yksinkertaisia, mutta tärkeitä lauseita. Juuri niin. Nyt puhumme eräästä tyypillisestä lauseesta arjessa, kuun lopussa. Sen kuulee usein. Kyllä. Monet sanovat, kuun lopussa minulla on vähän rahaa tai kuun lopussa minun täytyy säästää. Tiedän sen oikein hyvin. Minäkin. Siksi säästäminen on tärkeää, mutta puhumme siitä tarkemmin seuraavassa osassa. Tulot ja menot liittyvät toisiinsa. Aivan. Jos menot ovat suuremmat kuin tulot, tulee ongelmia. Silloin on rahahuolia. Oikein. Rahahuolet ovat huolia rahasta. Monet tuntevat tämän. Tunsin ennen usein stressiä. Minä myös. Minua auttoi se, että olin rehellinen itselleni ja muutin menojani. Nyt puhumme arjen säästövinkkeistä. Monet ajattelevat, että säästäminen on monimutkaista tai tylsää. Olen kuitenkin huomannut arjessani, että säästäminen liittyy usein pieniin valintoihin. Ei tarvitse olla rikas säästääkseen. Pitää vain elää tietoisemmin. Olen samaa mieltä.
Ennen luulin, että säästäminen tarkoittaa, ettei saa nauttia mistään, mutta se ei pidä paikkaansa. Tänään säästäminen merkitsee minulle sitä, että ymmärrän rahani paremmin enkä ylläty kuun lopussa. Juuri niin. Aloitetaan ostoksista. Ostoksilla moni käyttää huomaamatta paljon rahaa. Ennen ostin usein ilman suunnitelmaa. Kävelin kauppaan ja ostin kaiken, mikä näytti hyvältä. Tein samaa. Varsinkin kun olin väsynyt tai nälkäinen. Silloin ostin tavaroita, joita en oikeasti tarvinnut. Myöhemmin huomasin, että olin kuluttanut liikaa rahaa. Siksi helppo vinkki on, älä mene nälkäisenä ostoksille ja tee etukäteen ostoslista. Ostoslista auttaa pysymään keskittyneenä. Kun ostan listan kanssa, käytän vähemmän rahaa. Teen samoin. Kirjoitan tarkasti, mitä tarvitsen. Kun näen kaupassa tuotteen, kysyn. Tarvitsenko tätä oikeasti? Usein vastaus on ei. Toinen tärkeä kohta on vertailu. Moni ostaa aina samaa merkkiä. Usein löytyy kuitenkin halvempi tuote, joka on yhtä hyvä. Vertailu tarkoittaa hintojen vertaamista ja tietoista päätöstä. Alussa en uskaltanut ostaa halvempia merkkejä. Luulin, että ne ovat huonompia. Se ei kuitenkaan usein pidä paikkaansa. Nyt testaan uusia tuotteita ja säästän rahaa. Nyt puhutaan ruuasta arjessa. Ruoka on suuri säästöaihe. Söin ennen usein ravintolassa tai tilasin ruokaa. Se oli helppoa, mutta myös tosi kallista. Minulla oli sama. Huomasin vasta myöhemmin, kuinka paljon rahaa käytin ulkona syömiseen. Kun aloin kokata kotona, mä säästin paljon rahaa. Kotona kokkaaminen on paitsi halvempaa, myös usein terveellisempää. Toinen vinkki on kokata useaksi päiväksi. Sitä kutsutaan etukäteen kokkaamiseksi. Näin säästyy aikaa ja rahaa. Kokkaankin usein sunnuntaina usean päivän ruuat. Silloin minun ei tarvitse miettiä arkena, mitä syön, ja ostan ruokaa vähemmän heräteostoksina. Seuraava aihe, jonka monet aliarvioivat, on kahvi ja pienet kulut. Yksi kahvi matkalla ei maksa paljoa, mutta jos ostat joka päivä, se tulee kalliiksi. Olin järkyttynyt, kun laskin sen kerran. Joka päivä kahvi tarkoittaa kuun lopussa monia euroja. Aivan. Tuon kahvini nyt usein kotoa. Se on pieni askel, mutta se säästää paljon rahaa. Minulle se oli iso muutos. Aluksi se tuntui oudolta, mutta nyt se on normaalia. Seuraavaksi puhumme sopimuksista. Sopimuksia ovat esimerkiksi puhelinliittymät tai suoratoistotilaukset. Monet maksavat asioista, joita he tuskin käyttävät. Minulla oli sama. Minulla oli tilauksia, jotka olin unohtanut. Minullakin. Yksi vinkki on, tarkista sopimuksesi säännöllisesti. Voit sanoa, irtisanon sopimuksen tai vaihdan palvelun tarjoajaa. Se säästää usein enemmän rahaa kuin luulet. Toinen arjen vinkki on, korjaa sen sijaan, että ostat uutta. Jos jokin menee rikki, ei tarvitse heti ostaa uutta. Olen oppinut korjaamaan pieniä asioita itse tai korjauttamaan ne. Se säästää rahaa ja on hyväksi ympäristölle. Ympäristö on myös tärkeä sana säästämisessä. Tänään säästäminen ei tunnu minusta enää luopumiselta. Ei minustakaan. Säästäminen antaa hyvän tunteen, koska hallitsen rahani. Silti voi välillä hemmotella itseään. Juuri niin. Säästäminen ei tarkoita, ettei koskaan osta mitään kivaa. Säästäminen tarkoittaa tietoista päätöstä. Se on kaunis ajatus. Lopuksi pieni harjoitus teille.
Ajatelkaa omaa arkeanne. Missä voitte tänään säästää hieman rahaa? Ehkä ostoksissa, ruuassa tai pienissä kuluissa. Kirjoittakaa siitä yksi lause. Esimerkiksi menen ostoksille listan kanssa. Tai kokkailen useammin kotona. Askel askeleelta säästäminen helpottuu. Ja olo tuntuu varmemmalta. Juuri niin. Seuraavassa osassa puhumme rahahuolista ja siitä, miten niistä voi puhua. Siirrymme nyt viimeiseen lukuun. Puhumme rahahuolista arjessa. Tämän aiheen tuntee melkein jokainen, vaikka siitä ei mielellään puhuta. Kyllä, rahahuolia on arjessa hyvin lähellä. Esimerkiksi kuun lopussa. Aivan. Monet sanovat, kuun lopussa minulla on vähän rahaa. Tai rahani eivät riitä kuun loppuun. Olen ajatellut niin usein, mutta en sanonut ääneen. Näin käy monille. Tyypillinen arjen ongelma on yllättävä lasku. Esimerkiksi sähköstä, netistä tai puhelimesta. Muistan yhden ison sähkölaskun. Olin aivan yllättynyt. Minä myös. Tällöin ajattelee usein, miten maksan tämän? Se aiheuttaa stressiä. Rahahuolet tuntuvat todella raskailta. Kyllä. Tärkeä lause on, minulla on nyt rahahuolia. Tai lyhyemmin, minulla on nyt vähän rahaa. Nämä lauseet ovat rehellisiä ja tärkeitä. Aivan. Toinen arjen aihe on velka. Velka tarkoittaa, että raha pitää maksaa takaisin. Esimerkiksi kun maksaa laskun myöhässä. Juuri niin. Tai kun on lainannut rahaa. Tyypillinen lause on, minun täytyy maksaa raha takaisin. Sana velka kuulostaa hyvin negatiiviselta. Kyllä, mutta velkaa voi tulla. Tärkeää on, ettei katso pois. Arjessa auttaa, jos reagoi ajoissa. Mitä tarkoitat sillä? Esimerkiksi toimia heti, kun huomaa rahan olevan tiukilla. Voi sanoa, tarvitsen lisää aikaa maksamiseen. En uskaltanut tehdä sitä ennen. En minäkään. Mutta monet yritykset ymmärtävät sen. Voit soittaa tai lähettää sähköpostin. Hyvä tietää. Toinen hyvin tyypillinen arjen aihe on ostaminen. Seisot kaupassa ja mietit, ostanko tämän vai en? Tiedän tunteen hyvin. Tällaisissa hetkissä auttaa yksi ajatus. Tarvitsenko tätä oikeasti? Voinko ehkä luopua siitä? Luopua tarkoittaa olla ostamatta jotain. Juuri niin. Luopua ei tarkoita, ettei ostaisi koskaan mitään kivaa. Se tarkoittaa vain tietoista päätöstä. Se on auttanut minua paljon. Minuakin. Nyt puhumme keskusteluista muiden kanssa. Monia pelottaa puhua rahasta. Varsinkin ystävien tai perheen kanssa. Kyllä. Mutta joskus se on tärkeää. Voit esimerkiksi sanoa, en voi tänään tulla, se on minulle liian kallista. Se on hyvin rehellinen lause. Aivan. Tai, minun täytyy nyt säästää. Nämä lauseet auttavat arjessa paljon. Ennen keksin tekosyitä. Minäkin. Mutta rehellisyys on helpompaa ja rennompaa. Se poistaa paljon painetta. Juuri niin. Puhutaan nyt pienistä askelista, jotka auttavat arjessa. Pieniä askeleita ovat esimerkiksi vähemmän käteistä tai päiväbudjetti. Päiväbudjetti on hyvä idea. Kyllä. Päiväbudjetti tarkoittaa, että asetat itsellesi rajan. Esimerkiksi, tänään käytän vain 20 euroa.
Se auttaa pitämään yleiskuvan. Yleiskuva on taas tärkeä sana. Se tarkoittaa, että tiedät, kuinka paljon rahaa sinulla on. Kun sinulla on yleiskuva, pelkäät vähemmän. Juuri niin. Pelko ja raha liittyvät usein toisiinsa. Jos et tiedä rahamäärääsi, tunnet olosi epävarmaksi. Minua on auttanut, että katson tiliäni säännöllisesti. Minuakin. Ei pidä kääntää katsetta pois, vaan katsoa. Se on tärkeää. Vaikka se on joskus epämukavaa. Juuri niin. Nyt arkinen kohta, avun vastaanottaminen. Monet luulevat, että heidän täytyy selvitä yksin, Ajattelin niin itsekin. mutta avun hyväksyminen ei ole heikkoutta. Voit esimerkiksi sanoa, tarvitsen apua rahojeni kanssa. Se on rohkea lause. Kyllä, mutta se avaa ovia. Ystävät, perhe tai neuvontapisteet voivat auttaa. En tiennyt tätä ennen. Lopuksi haluamme kertoa teille jotain tärkeää. Ette ole yksin. Juuri niin. Rahahuolet kuuluvat monen elämään, erityisesti Uudenmaan alussa. Ennen kuin lopetamme, haluamme jutella hetken kanssanne. Meitä kiinnostaa kovasti, miten koitte tämän jakson. Juuri niin. Mitä piditte tähän asti podcastista? Oliko rahateema teille hyödyllinen? Puhuimme tänään monista asioista. Arjen rahasta, tuloista ja menoista, säästämisestä ja rahahuolista. Olemme myös jakaneet omia kokemuksia ja puhuneet tilanteista, jotka moni teistä varmasti tunnistaa. Esimerkiksi ostoksilla käynti, laskujen maksaminen, säästäminen arjessa tai stressi rahasta. Nyt haluaisimme tietää, mitkä osat olivat teille hyödyllisimmät. Olivatko ne sanaselitykset vai arjen tilanteet? Vai ehkä henkilökohtaiset tarinat? Kirjoittakaa kommentteihin, mikä teistä oli hyvää ja mikä auttoi oikeasti. Ja ihan rehellisesti, onko jotain, jonka voimme selittää paremmin? Ehkä jokin oli liian nopeaa tai liian vaikeaa. Tai toivotte lisää esimerkkejä? Meitä kiinnostaa myös, mitä aiheita toivotte tulevaisuudessa. Haluatteko lisää rahapodcasteja, esimerkiksi säästämisestä, pankista tai sopimuksista? Vai kiinnostaako teitä jokin muu arjen teema? Esimerkiksi asuminen, terveys, koulu tai työ? Tai ehkä lyhyitä tarinoita helpolla suomella? Kirjoittakaa, mitkä aiheet auttaisivat teitä suomen oppimisessa. Teemme tämän podcastin teitä varten. Palautteenne auttaa meitä paljon. Ehkä kuuntelette podcastia kävellessä, opiskellessa tai matkalla töihin. Ja ehkä tämä podcast on kulkenut mukananne jo jonkin aikaa. Silloin kiitos siitä. Lopuksi haluamme tiivistää, mikä tänään oli tärkeää. Raha on aihe, joka koskee jokaista. Rahasta puhuminen ei ole aina helppoa, varsinkaan vieraalla kielellä. Mutta yksinkertaisilla sanoilla ja lauseilla se helpottuu askel askeleelta. Tänään kuulitte monta tärkeää sanaa ja opitte monia tyypillisiä lauseita. Esimerkiksi ostoksista, säästämisestä tai rahahuolista. Jos haluatte, kuunnelkaa jakso uudelleen tai pysäyttäkää välillä ja toistakaa lauseet ääneen. Se auttaa oppimisessa paljon. Älkää unohtako. Teidän ei tarvitse puhua täydellisesti. Tärkeää on, että puhutte ja harjoittelette. Nyt odotamme innolla mielipidettänne. Mitä pidätte podcastista? Miten voimme parantaa? Ja mistä aiheesta pitäisi puhua seuraavaksi?
Kirjoittakaa ajatuksenne kommentteihin. Me luemme kaiken. Kiitos, että kuuntelitte ja olitte mukana. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Nähdään pian.